Morjens! Mä oon Helja Autotien omaa porukkaa ja mä oon tässä koeajamassa nyt tällaista uutta CLS Shooting Breakia. Mulla on kokemusta näistä Mersuista, että mulla on omana autona E-sarjan sedani, se on vuodelta 2009. Mä oon myöskin ajanut paljon V211 Farkkua ja sitten kesäisin mä ajelen 20 vuotta vanhalla 600 S:llä. No, hallintalaitteet näyttää oikein tutulta, mutta yksi ihme juttu tässä on, että mä oon tottunut siihen, että vakionopeuden säädin on tuolla ylempänä, sitten taas toi monitoimiviiksi tuossa alempana. Ja nyt mä meinaan koko ajan vakionopeuden säädintä hiplata tässä, kun vilkkua pitäisi laittaa. Että se on nyt toteutettu näissä uusissa autoissa näköjään eri tavalla. Että tää auto on itse asiassa neliveto. Mä en ole ennen nelivetosta Mersua ajanutkaan. Että saa nähdä, ei sitä varmaan tämmöisellä kelillä huomaa, että nyt on ihan kuiva keli, ei lunta, ei mitään. Täällä näkyy olevan liikennemerkin tunnistinkin täällä autossa, että tuohon aina välillä hetkeksi tulee tommonen 80 lätkä tohon ohjaimistoon, mutta se ei tossa kauaa näköjään pysy. Mä tykkään näistä Mersuista itse asiassa sen takia, että nämä on hyvin ketteriä autoja. Näillä on kiva mennä mutkasta tietä ja nämä on helppo parkkeerata. Se meidän 600 S:kin, mikä on hirveän iso semmonen möhköfantti, niin sekin on hirvittävän ketterä auto, vaikka sitä ei ehkä ulkopuolelta uskoskaan. Nyt mua kiinnostaakin tietysti tietää tää neliveto, että onko tää yhtä ketterä. Ainakin kevyt ohjaus tässä on ihan niin kuin mun omassakin autossa. Tässä autossa on kuulemma tämmönen ilmajousitus, mikä tosta napista laitetaan päälle. Voidaankin kokeilla sitä vähän myöhemmin, että mitä se tekee. Se kuulemma nostaa autoa vähän sen ylöspäin. Tässä on alustalla kaksi vaihtoehtoa. Tässä on Sport-asento ja Comfort-asento. Ja mä laitan sen nyt tuohon Sport-asentoon. Niin. Testataanpas nyt, miten tämä auto kiihtyy tässä. Wow, hyvin lähtee! Ehkä tässä pitäisi olla enemmän vauhtia, että huomaisi tuolla Sport-asennolla olevan jotain vaikutusta tähän ajamiseen. Tästä autosta löytyy tämmönen hieno pysäköintikamera, eli tostahan näkee, kun peruuttaa nuo keltaiset hommelit tossa, että mihin se auto on oikein menossa. 180 takana on ja sivulla ja renkaat näkyy tossa. Täältä löytyy 360 view. Siinä näkyy noin paljon. Tässä autossa on kameroita ympäriinsä ja sieltä tätä kuvaa sitten tulee. On kyllä mielettömän kaunis auto. Tää CLS on mun suosikki Mersuni justiinsa tän hienon muotoilunsa ansiosta. Että näitähän on kaksi kappaletta, on se 4-ovinen coupe ja tää on sitten olevinaan jonkin sortin 5-ovinen coupe. Nämä on molemmat tällaisia hyvin matalalla olevia autoja, niin kuin urheilullisen auton kuuluukin olla. Tässä näkyy olevan tämmöiset 18-tuumaiset vanteet alla. Ja hienot on ledit tuolla. Tässä on kai ihan LED-tekniikalla toteutettu nämä kaikki valot. Melko valtava toi Mersun logokin tossa. Niitä saa vissiin valaistua. En tiedä, onko tässä valaistua logoa. Mutta tää autohan on tismalleen sama kuin se poliisien auto, mikä tekniikan maailma niille lahjoitti. Mä itse asiassa näinkin sen auton kesällä tuolla yhdessä tapahtumassa. Se oli tällä samalla moottorilla, tää ihan sama malli. Tässä autossa on mielettömän kaunis vaalea nahkasisustus. Ei ole mitään halpaa nahkaa tämä. Tästä autosta löytyy tämmönen sähkösäätöinen ratti. Täällä on tämmönen pikku nupukka, mistä vedetään tuonne syvempään rattia. Itteeni päin. Ylöspäin. Alaspäin. Oikein kätevä.
Vielä kun tietäisit, että onko tässä lämmitettävä ohjauspyörä, koska sellaisesta mä tykkäisin oikein paljon. No niin, ja nämä penkitkin on täällä sähkökäyttöiset, että tästä saadaan penkkiä eteenpäin ja taaksepäin ja tosta ylemmäs asentoa ja niska tukee alas ja ylös. Ja muistipaikakin löytyy, että jos joku muu ajaa, niin sitten ei kaikkien tarvi istua näillä mun hölmöillä säädöillä. Jaha, ja täällä näkyy olevan tämmöiset näytötkin täällä takana, että jos lapsia haluaa kuljettaa, niin niille voi jotain viihdettä sitten keksiä. No niin, katsotaanpas minkälainen takaluukku täältä sitten löytyy. Oho, täällähän on suksetkin. Mitä ihmettä? Tuleekohan nää kaupan päällisinä? Olisi ainakin syytä, kun auto on niin kallis. No niin, nyt kun mä oon tätä nelivetoa ajanut, niin kyllähän tääkin ihan ketterää on. Että vedin tossa pari uukkaria ja hyvinhän ne meni, että ihan on niin kuin kaikki muutkin mersut.